No oikein hyvää päivää. Tai aamupäivää. Ajattelin tässä tällaisen pienen lumityöjutskan saada tehtyä. Että saa sitten tulla lisää lunta tarvittaessa. Joo, kun sitä joutuu tekemään paljon näköjään tämänkin talven aikana. Kyllä. Huhhuh. Tällaista tää. Sitten. Mitäs muut? Ootteko te jo tehnyt lumitöitä? Kyllä tää vielä näin alussa ihan kivaa on, mutta kyllä tähän sit jossain vaiheessa turtuu tähänkin hommaan. Kyllä. Ei sitä ihan vaan koko aika jaksa. Mutta näin alussa se on ihan vielä ihan menettelevä homma. Joo. Huhhuh. Tää on kyllä sitten kun alkaa kevät tulee, niin tuolla ojan puolella on kyllä sitten vettä aina kertyy. Huhhuh. Tästä ei välttämättä itteeni nyt hirveästi näy, mutta sen verran nyt edes näytän teille sitten. Ja kyllä sitten miltä tää lopputulos tässä sitten on, että noin. Mitähän se siitä täältä noin. Noin. Sitten on tää siis niinku näin. Täällä on niinku pieni tommonen polku menee täältä. Pystyy kiertämään tän uima-altaan paikan. Näin. Näin. Mutta ei mulla muuta kuin oikein hyvät päivänjatkot ja pistäkää kanava tilaukseen, saa tykätä ja jakaa. Niin nähdään seuraavalla kanavalla. Joo. Tai siis seuraavalla videolla tarkoitin. No niin, ei mulla muuta kuin moi.